tiimi. Sinisellä vai missä? No siis mun talo on jossain vieressä hiipii joku yksi äi. No sinisen siinä topissa on yksi. Squad mate won the fight. They're redeploying now. Sinisen toppi tulee älä. Pitää sen mittarin paskasen. Tää se on toppis täältä. Enemy No niin. violation deployed. Snipaa. Mä voisin tankata. Tolpas keskisellä kun on mainoskyt. Toppi väliin. Saakko lennettyä sen tänne? Juu, mä otan uuden. Be advised, enemy Mä menen saman tien seissylle. secure the Tällä mä oon. inside. Ihan silleen vieressä. Vittu muutama ei ei tietää. Oho. Niin, tää on se sama mesta kuin sillä aikaisemmin. Voi vit. Ottakaa ihan easy. Ottakaa ihan easy ja menkää siihen vaikka porukalla. Ottakaa tää asenne täältä. Mä teidän kannata puskea se kerralla. Siis kypärästi. Noin kovaa. Mä kokeilen saaks mä sitä droneella häädettyä vittuun. Mä voin kyllä droppaa häädessä. Juu, mä voin droppaa tästä, se on tossa katolla jossain. Juu niin ja. Siis mä droppaan samaan aikaan, kun sä menet sen paskaan. No nyt joku, siinä on vähän kolme. Te voitte mennä vaikka porukassa, menkää operatalosta loadaan. Joo joo. Rahaa ihan vitusti. Ottakaa loadi siitä ja menkää aseetteen. Isukki menee sinne perässä. Siellä antaa porukkaa. Kuis sattuu, että siellä 10. Tuossa onko tuuttani peltilaate? Mä tuun vittu. No loadikin. Ihan perässä. Sen tulkaa tähän vaan. Tässä joku menee Tesla vieras, mutta ihan vittu sama. Jäi. No näköjään. Sain loadia. Otit sä pellit tuosta boksista? Kun mä saisin uviinkin niin perkele. Se on yksi joku kypärä vaan. Vittu mene sen kaupalle. Yksi kousti. No. Mä lähden jo tänne päin, mut mä en poske tonne yhtään mihinkään niinku. Mulla on 2 Siitä. uvia vielä. Tossa suoraan. Saanko Tää- olla tuosta loadia sen? Siinä on suoraan sen katolla. Kyllä jos se kippaa toi romalta. Ai tossa oikeallakin on. Siellä snipuu siellä. Keltainen talo pitäis kyllä tuota oikealta ennemmin kuin noita. Ei noista LAista niin paljon haittaa. Me saadaankin tää talolle. Täällä on jotain vittu C4 tungettu siis täyteen tää. Ihan crackki tosta. 1 downi, 2 crackki. Alakerrassa pääty huone. Mä oon edes. Ei oo mitään hyviä. No jos 2 downi, 1 maksaa näin. Sitten mennään aloittaa se. Joo, siinä on kaupan talous on sit siinä on munari suoraan edes. Kuussikitti, koppa tuo kuussikitti itellä. Saatana kun ottaa kauan. Täällä on niinku koko serä. No siis miksi kaikki on täällä? Tauni siellä vasemmassa huoneessa. Kyllä sit vaan instana karkuun. Joo, mä voin ottaa tän tästä mukaan. Ei kun ei mulla on. Ei kun mä otan tuosta loadista jokin. Mä tarvitan mulla. Juu. Teillä on pallo siinä ihan vieressä. Joo, loutaan sitä.
Tää on ollut taunnis näköjään. Heitä vaan se munari. Ai vittu. Perseestä. Tesla vittu. Mä voin ampua täältä sitä vittu. Noin nyt mähisee tuolla keskellä. Kun länti. Kaksi ammattu. Tää menee tuolla ees. Kolmas. Tää voi olla vähän huono, siellä lentäis tähän muurille pari ja ainakin Me pitäis mennä paskaksi. Joku ottaa ländä uudestaan. Ei, veti ohi. Meni paskaksi. Siinä on teluvi. Ei. Siinä oli tiimi jossain tässä. Kauppaa. niin ole. Secure the nuclear material on board. Mä voin käydä tuolta jonkun vimpaskan tästä ostaa. Siinä oli ostolla joku tyyppi kans. Se on Steven. Joo vieläkin. Tulee siihen siniseen taloon yksi. Pääseeks tästä? Kaksi tyyppiä siinä sinisessä talossa. Seuraava talous kuulta. Joo. Ländää yksi on taakse. Ei ihan viereen. Ei ressi siitä vielä. Joo. 3 puskee sulle. Siis mä saan uvin päällä, mut mä en näe sit vittu yhtään mitään. Tuneissa vittu. Siinä on joku pikku. Menkää koittakaa päästä palloon. Juu. Ihan tyhjä vei palloon. Ihan tyhjä. Okei. Näköjään. Ei ainakaan näy uvista. Kupolilla on joku tiimi ja sit on missä Kuutti kuoli ja toinen tiimi. Joo, kuulta. Tulee Popovi varmaan saitti. Aika varma. Vähän näyttäis. Jep, Popovi saitti. Tottakaa se pallo. Joo. Tän toivoo, että nuo saatanan pallerot ei näe tuon. Yksi kauppaa. Koskelolla kaikki. Mulla on 2 elementtiä. Joo. Näkyykö se Spensiksellä ei jää? Siitä En mä periaatteessa. ainakaan äkkiä näe. Isukki tuu vaikka kauan. Heitä ääni. Ihan suoraan ääni päälle. Joo, heitä. Siinä on lisää rahaa. No heitä. Havoken laittaa kaikki koskella. Ei ketään. Nice. Tyhjä. Nyt on tyhjä. Nyt jos vetää kustat. Nyt. Nyt. Ei voi käydä peliä siitä. Se on ihan... Ei. Mä armaan tää. Joo, nyt on ihan vitun tyhjä. Ja siis... No nyt tulee ländejä ja... Joo. No miten mulla ei ole vaan mapissa? Vai siis missä nää? Nää on tuolla. Siellä on jossain... Tosi kaupan päällä yksi. Mä tuon heittää pari miinaa. Tossa on munari keskellä kaikki. Joo, mä heitän psykoosi miina vielä suoraan bombille. Siinä näkyy se yksi, et se vois ottaa insta pois. Meillä on uvi päällä vielä. Totso, jos haluu jemmaa vittu. Osu hiueen paljon, juu. Noin. Klustermainen. Iso. Joo, mä käyn tunketta vähän. Niin. Kakaat miinat. Kaupalla ei oo. Mä heitän Siis- tosen... Vittu, jos tähän joku tulee ja se ei kuole. Tankki tulee. Auto. No niin, ei muuta kuin ajaa vaan siihen. No tohon voi ajaa tohon. Jäi. Hyppäs alas. Ylhäällä. Joo. Päällä. Ihan aivan vitu ykkönen. Mä heitän B tähän, sitä on pelattu aikaa. Vaan mopedi. Ihan nyt on valkorokkoa. Ei tässä ole 3 äijä. Yksi äijä downissa. Tai itse asiassa 2 downia ja 1. Kuutin päälle. Joka päällä ihan perkele. Juu niin. No, hyvä ländipoint. Purkaa. Ei pura. Mitä vittua? Ai. Nostaks. Päällä. Ylhäällä. Voi vittu. Mene bombilta. Mä olet siinä oikeesti purkia. No. Vittu meni ja... Nyt oli kyllä ihan spottilumpi.
Kävi vaan vitummonen tuuri, ettei Poppo olisi ollut yhtään ketä. Mut kyllä toskin alkoi niinku siis minuutis kaikki oli löytänyt taas tuon. Juu, saman tien. Ei se oo kuin hyppää pallolla vaan. Mitä ei yhtään pasiivista. Niin houkkua torjuu. Pinssit takaa tasku.